Mennään. Matias Lehtonen, kolmas peli alkaa nyt, semifinaali tässä kisapuisto kotikentällä. Mitkä on ne veitere-keinot, millä toi JPS kaadita? No, se mistä ollaan koko kaus puhuttu, eli puolustaminen. Jokainen äijä keskittyy sen puolustamiseen 100%. Ja sitten ollaan, pidetään malttipallokon sit. Ei meillä ole, meillä ei ole hätää siinä, että meillä on kuitenkin paljon eri vaihtoehtoja. Voidaan pelata jäissä tai ilmassa ja sitten kulmalyönnit tietysti. Niitä meidän pitää saada. Siinä on resepti valmis, ei muuta kuin alkulämppää. Kiitos. Kiitos.